Joo. Okei. Kaikki on saanut kupit kahvia. Mun nimi on siis Heli Luokkamäki ja mä tulen tuolta Vantaan sivistystoimesta. Olen siellä vuoden verran ollut projektipäällikkönä tästä verkkopedagogihankkeesta. Ja Markus ja monet muutkin puhuu verkkopedoista, ne tulee siis verkkopedagogi. Niitä tunnetaan Vantaalla verkkopetoina. Ja me tehdään sillä, että mä kerron ensin vähän taustaa, että miten tämä malli on Vantaalla kehittynyt ja sen jälkeen, tai sitä mitä mä teen tuolla virastossa, miten mä sitä toimintaa on organisoinut, ja sitten meidän verkkopedot Antti ja Markus kertoo sitten vähän, mitä se työ käytännössä on tuossa lopuksi. Eli verkkopetoi on Vantaalla ollut jo vuodesta 2011. Sitä aikaisemmin oli perusopetuksessa strategisena painopistealueena näiden TVT-asioiden ja muiden kehittäminen, ja silloin sen seurauksena lanseerattiin verkkopedagogimalli Vantaalle ja 7 opettajaa alkoi silloin toimimaan verkkopetoina. Ja se käytännössä menee niin, että heillä on siis sieltä alusta asti on ollut 1 opetukseton päivä viikossa, milloin he toimii verkkopetoina, kiertää kouluja, kouluttaa. Ja se pääasiallinen työ on sitä, että he tukee kouluja, opettajia sen tieto- ja viestintätekniikan opetuskäytössä. No, ihan en nyt osaa tuohon kysymykseen vastata, mutta opettajia on semmoinen... Se ei varmaan kuultanut verkkoa. Joo, eli kuinka monta opettajaa on yhtä verkkopetoa kohden. Vantaalla on vähän reilu 1500 opettajaa. Ja nyt kohta mä pääsen siihen, kuinka paljon meillä on verkkopetoja tällä hetkellä. Niin lähinnä me ollaan mitattu sitä sillä, että kuinka monta koulua on per verkkopeto. Joo. Ja se toiminta on alueellista. Vantaa on jaettu. Silloin kun tämä toiminta alkoi, niin se aluejako taisi olla vähän erilainen. Nyt on 3 perusopetuksen suuraluetta ja ne verkkopedagogit on jaettu niille alueille toimimaan. Eli he tiettyjä kouluja tukevat. No sitten tämä toiminta on siis koko ajan ollut käynnissä, mutta tuossa 2014 keväällä opetus- ja kulttuuriministeriö laittoi tällaisen perinteisen avustuspotin jakoon, ja yksi niistä painopistealueista oli opettajien pedagoginen ICT-ohjaus, ja Vantaan perusopetuksesta laitettiin siihen hakemus. Ja silloin ajatukseen oli, että tätä verkkopetotoimintaa lähdettäisiin niin kuin tehostamaan, ja tavallaan, että kouluja alettaisiin niin kuin systemaattisesti semmoisissa tiimeissä, että nämä verkkopedot kiertäisi kouluja ja kartoittaisi vähän sitä niiden koulujen niin kuin osaamista ja niitä tarpeita, että minkälaisia koulutustarpeita siellä on, ja sen jälkeen sitten niin kuin toteuttaisi sitä tukea. Ja syksyllä 2014 tuli myönteinen päätös, sieltä tuli ihan mukavasti rahaa, ja tätä toimintaa päästiin lähtemään, että sitä pystyttiin tehostamaan, ja mut palkattiin vuosi sitten lokakuussa niin, että ajatukseen oli, että nämä uudet verkkopedagogit aloittaisi niin kuin vuodenvaihteesta, ja mä sitten sen loppuvuoden suunnittelin sitä toimintaa. Ensimmäinen työtehtävä oli se, että kun sillä hankerahalla saatiin 11 uutta verkkopetoa palkattua, niin sitten oli pinohakemuksia, mitä oli jo aikaisempi henkilö siellä, että oli haettu. Kyllä tarkoitan, joo. Kyllä. Ja se suunnitelma oli siis se konsultaatiomalli, mutta sitten samaan aikaan lokakuussa
tuli tämä meille kaikille yllätyksenä nämä Vantaan tabletit. Siinä on Vantaan tabletit ryhmäkuvasta. Ja sitten kun ajattelee, niin tämä hankehan tuli ihan äärimmäisen hyvään saumaan, että se konsultaatiomalli vähän niin kuin heitettiin. Sitä ei enää ajateltu ihan niin, vaan sitten lähdettiin miettimään sitä, että kun nämä tabletit tulee kouluille tulee muutenkin TVT-asiat niin kuin nousemaan suurempaan valoon, että miten verkkopedot pystyy niitä siinä niin kuin käyttöönottovaiheessa tukemaan kouluja. Ja siihen tuli sitten sellaisia lisäpanostuksiakin. Ja no sille sen 2014 loppuvuoden aikana sille toiminnalle lähdin kehittämään raameja. Ensinnäkin oli ne hakemukset, mitä oli tullut, sieltä valittiin ne 11 verkkopetoa. Niistä oli siis niin, että 10 toimii suomenkielisen perusopetuksen puolella ja ruotsinkielisellä tulosalueella toimii 1. Ja sitten se toiminta niin kuin säilytettiin niin kuin peruspalikoilta aika samanlaisena, mitä se oli ollut, että se pidettiin edelleenkin alueellisena, ne jaettiin. Läntinen alue on vähän isompi kuin nämä 2 muuta, sinne tuli 6 petoa ja koilliselle ja itäiselle alueelle 5, ja sitten ruotsinkielisellä tulosalueella on tällä hetkellä 2 verkkopetoa. Ja se ruotsinkielinen tulosalue on se, he toimii siellä aika itsenäisesti, heillä on vähän erilainen malli toimia kuin mitä meillä on tuolla suomenkielisellä puolella. Mutta 18 verkkopetoa siis yhteensä on ollut tammikuusta saakka meillä Vantaalla. Joo. Ja yksi opetukset on päivä viikossa. Keväällä se oli vähän, kun tietenkin kun he hyppäsivät tähän kelkkaa kesken lukuvuoden, niin se oli vähän vaihteleva. Se päivä oli tiistaita ja keskiviikkoa, mutta nyt tästä syksystä alkaen kaikki pedot on toimineet keskiviikkoisin verkkopetoina. Joo. Niin, että alakoulussa, kun ollaan niin 5-päiväisesti opettanut, mikä on se opettajan normaali työaika? Sieltä meidän... Mulla on ihan tavallinen luokanopettajan työaika, mutta sitten mä oon niin joutunut tietenkin antamaan joitakin tunteja pois luokalta. Tai mä muutenkaan opettaisin niin musiikkia ja kuvista ja voin saa soittaa sulta ja opettaa ja ohi kelloa. Niin se on niin hyvin helppoa, ainakin meidän koululla järjestetty tosi hyvin. Ja onhan siinä niin lukujärjestys, lukujärjestyksen tekijällä niin omat koukeronsa, mutta se on saatu onnistumaan. Eli se on mulla on vaan siellä 1 päivä vaan vapautettu sille lukujärjestyksestä, niin nuo oppilaat opettaa muuta kaikkea. Ja sama juttu se on siis muillakin. Eli kysymys oli, että alakoulussa verkkopedagogit, että miten on saatu toimimaan se, että siellä ollaan 1 päivä viikossa pois. Ja vastaus oli, että se on saatu toimimaan ihan hyvin, että vaihtotuntien ja muiden avulla. Eikö? Joo, ja vinkkeiksi voi sanoa sitä, että kannattaa sille sitä lukujärjestystä suunnitella, että se alakoulussa ainakin, että mahdollisimman paljon yksi opettaja teki sitä toista. Minun voi sanoa, että se luokan kannalta on tosi hyvä, että se meillä on lukujärjestysopettaja ja se on ollut helppo järjestää. Joo. Oppilaat pitävät häntä niin toisena opettajana. Joo. Joo. Meillä on se vähän. Niin joo. Mä just tästä tarkoitan. Kielen kiinnolla. Mä oon itse sitten kehittäjä. Niin se on vastaava. Mun tietääkseni, jos on lähimaallikkaa opettaja, sitten sieltä tulee uudet opettajat kentälle, niin ovat heidän resurssinsa. Vantaa tuntuu olevan edelläkävijä monesti. Joo. Ja mitä mä oon tätäkin, siis kun on seurannut sitä, että kun muutkin kunnat saivat samaa hankerahaa, että miten he on lähtenyt sitä pedagogista ICT-ohjausta toteuttamaan, niin kyllä tämä on laajin malli ehdottomasti. Ja kun meillä tietenkin, kun meillä oli se toiminta siellä olemassa, ja sehän on semmoista turvattua toimintaa, että kun hanke päättyy, niin sen laajuisena se tulee jatkumaan. Toki me toivotaan, että tämä tulee niin kuin, että tästä mallista ei luovuttaisi, vaikka hanke päättyisi, koska tämä on ihan äärimmäisen kustannustehokasta. Se hankerahahan oli selkeästi niin kuin annettu oppilasmäärään nähden suhteutettuna se jääkin tässä. Kyllä. Jääkin kaikille ja meilläkin nuorissa ja kaikille. Niin sillä
Joo, ja se palkkaus, ne raha-asiat meneekin niin, että tämä vuosi 2015 on semmoinen, että se on niin kuin, kustannetaan siitä hankkeesta. Ja ensi kevätlukukausi 2016 perusopetus maksaa sen omasta pussista. Ja sitten myöskin minun palkka tulee perusopetuksen omasta pussista. Että on siinä niin kuin tehty, kaupunki on panostanut siihen myös. Ja sinun se jatkuvuus on tosi tärkeä, että se ei ole vaan se. Kyllä. Projekti. Joo. Ja no siis kun jäin siihen, että oli alueellisesti jakauduttu, niin sitten sen lisäksi siellä alueilla, Vantaalla on 45 koulua, jos oikein muistan, niin jokaisella verkkopedolla on semmoiset vastuukoulut jaettu, niitä on 2–3 jokaisella, ja käytännössä tarkoittaa sitä, että he on niinku vastuussa siitä yhteydenpidosta niihin omiin kouluihinsa. Ei tarkoita sitä, että he olisivat aina se ainoa, joka sinne niin kuin menee. He kyllä toimii ryhmissä ja pareina ja välillä yksinkin. Mutta meillä esimerkiksi on 4 koulua, mitkä hakee rahaa. Me saatiin sillä pystyyn palkkaamaan 91. Okei. Se ei mitenkään ole sillä, että se on täysin teidän koulun kunnan panna semmoinen suhteessa vielä, jos ei se saa maksaa mitään tekee. Täälläkin koko Suomelle. Siis ne 11 opettajaa on vuodeksi palkattu sillä rahalla. Kyllä. Ja se 1 päivä on 5 tuntia. Sitten menee aika tasan. Sama juttu. Joutilas määrä on varmaan isompi suhteessa opettajille. Niin se riittää siihen. Tehokkain koulutuksen järjestäjille sillä. Joo, iso joutilas määrä pienellä opettajalla. Joo. Ja no sitten tuolla lukee 2 viikon virkavapaus. Se tarkoittaa sitä, että silloin keväällä, kun tämä hanke käynnistyi ja nämä uudet verkkopedot tuli mukaan kuvioihin ja ne tabletit tuli, niin perusopetus maksoi omasta pussistaan jokaiselle verkkopedolle sillä, että he toimi 2 viikkoa vielä sen, niin kuin, tämän resurssin, tämän niin kuin, normiverkkopetotoimintansa lisäksi, niin he oli 2 viikkoa toimi pelkästään verkkopetoina, eli oli virkavapaa siitä omasta opettajan työstä. Mihin he käyttävät sen? Sitä, niin kuin, siis se oli ihan sitä samaa verkkopetotyötä, mutta se vaan oli niin kuin lisäresurssi. Tai niin kuin lisäresurssi. Kyllä, siis kiersi kouluja, koulutti. Ihan sitä samaa hommaa. Ja oli niitä koulupäiviä. Kyllä. Mikä oli kouluilla? Joo. Mä ajattelin, että ei ole mitään teidän omaa kouluttaa. Ei ole niin. Ei. Se oli ihan iltatoimintaa. Niin, sillä oli jo kyllä. Oma aika. Joo. Ja no me ollaan alusta asti toimittu vahvasti yhdessä. Meillä on säännöllisesti koko läpi lukuvuoden tapaamisia, suunnilleen semmoisen 5–6 viikon välein kaikki, ketkä vaan pääsevät näistä verkkopedoista ja minä ja sitten virastosta saattaa olla muitakin henkilöitä, niin tavataan, keskustellaan ajankohtaisista asioista, saattaa olla joku koulutus tai esittely tai joku muu kohdennettu heille. Ja sen lisäksi elokuussa, joulukuussa ja toukokuussa meillä on koko päivän mittaiset suunnittelupäivät, missä suunnitellaan tulevaa. Sitten yhdessä toimimisen tärkeä kanava on Facebook. Meillä on sieltä alusta asti vuoden verran ollut tämmöinen suljettu Facebook-ryhmä, missä se on niin kuin pohjautunut vapaaehtoisuuteen. Sinne ei ole ketään verkkopedoista tai muistakaan ei ole pakotettu sinne, mutta kaikki on sinne kuitenkin tulleet. Ja siellä on minä, kaikki verkkopedot. Sitten siellä on meiltä virastosta TVT-asiantuntijoita, kehityspäällikkö, opetustoimen suunnittelija, sellaiset, ketkä tekee niin kuin töitä heidän kanssaan. Ja se on kyllä ollut semmoinen niin kuin, mun mielestä ihan äärimmäisen hyvä niin kuin semmoinen, että missä niin kuin, tavallaan tämä porukka niin kuin ryhmäytyi toimimaan niin kuin yhdessä. Ja toiset on siellä enemmän, toiset on siellä vähemmän, mutta se on myöskin semmoinen, missä se tieto, niin kuin, jos sulla on joku kysymys, niin siihen saa kyllä vastauksen saman tien. Jos heillä on joku ongelma siellä kentällä, niin se tulee ratkaistuksi aika pian, jos se on mahdollista.
Ja kaikki virallinen informaatio kulkee sitten sähköpostitse. No sitten vielä mainonta kouluille. Se on semmoinen asia, mikä silloin ennen kuin minä tulin, niin se ei ollut kauhean vahvaa. Mutta mä koin, että se on tosi tärkeää, että kouluille tarjotaan tämmöistä visuaalisesti hyvää materiaalia, mistä heille annetaan tietoa näistä verkkopedagogeista, siitä toiminnasta, niin kuin ideoita siitä, miten heitä voi hyödyntää ja muuta. Niin meillä on nyt ollut sillä, että keväällä oli oma sellainen sähköinen pumaska alueelliset verkkopedagogit, missä oli niin kuin tietoa siitä toiminnasta, kaikki yhteystiedot siitä, kuka toimii milläkin alueella, kenen vastuukoulu on mikäkin. Sitten me tehtiin tuommoisia ideakortteja ja vähän oli YouTube-videoa. Ja niitä jaetaan rehtoreille, koulusihteereille, sosiaalisessa mediassa. Se on se tapa, millä yritetään tavoittaa opettajiakin edunvaltaa sivuilla. Tulee kysymys, että miten hyvin sitten koulut on lähtenyt mukaan ja opettajat on lähtenyt mukaan tähän hommaan. Vai onko teillä suuntautunut enemmän oppilaisiin? Opettajiin. Ehkä ihan sama. Opettajien kautta oppilaisiin. Mua kiinnostaa, että miten hyvin koulut on lähtenyt sen mukaan. Joo. No onhan siinä niin kuin, mun mielestä pääasiassa siihen on lähdetty hyvin. Tämähän on ihan loistava resurssi, mikä niin kuin meillä on kouluille antaa. Toki siellä on ollut haasteitakin siinä, että koulut ei ehkä osaa kaikki itse määritellä sitä, että millaista tukea he haluavat. Niin sitten sitä ollaan nyt esimerkiksi niin semmoisilla, niin että heille ollaan yritetty miettiä niin kuin valmiit paketteet, mitä heille tarjotaan. Että meillä on tämmöistä, kun he ei sitä itse osaa sanoa, että mitä he kaipaisivat. Siinä on aika iso niin kuin kirjo siinä, että jotkut koulut osaa sanoa sen tosi hyvin ja sitten toiset on semmoiset, että sinne on ihan niin kuin vaikea saada sit pelkkää yhteydenottoakin läpi. Mutta nyt, jos te haluatte kertoa, että mitä te teette. Se pääasialliset jututhan on siis, että he jalkautuu kouluille. Se on suurin osa siitä työajasta. Sen lisäksi on koulutuksia ja sitten on asiantuntijarooli. Joo. Tulkaa tänne. Ei tarvitse toista sinne. Mistä se kuuluu? Kamerassa on se mikko. Minä voin kertoa tästä asiantuntijaroolista. Ei kun Antti aloittaa. No minä aloitan. Niin Elikkä viime keväänä tosiaan aloittanut tässä hommassa ja just siihen Tablet-hankevaiheeseen ja kyllähän se alkuun oli aika paljon sitä, että niille vastuukouluille kun meni, niin huolehti siitä, että siellä kaikki tabletit tulisi mahdollisimman hyvin käyttöön ja nimenomaan järkevään käyttöön. Et siinä koululla oli vähän monella hakussa, että mitä näillä tehdään, että onko se sitä, että ladataan sinne jotain appseja ja käytetään niitä appseja ja se on se, niin kuin se idea, mitä näillä tehdään vai mikä se on. Ja huomannut, että koulusta riippuen joillekin kouluille niin ihan on lähtökohta se, että okei, teillä on tämmöiset tunnukset, sähköpostit teillä on, että siitä lähdetään tai että tämä on tabletti ja sitten jossain ollaan niin kuin hyvin pitkällä, että Markus varmaan pystyy omaa juttuunsa jo rupeaa hyvinkin monelle opettajalle kertomaan, että tästä kun lähdet, että tasoerot on hyvin suuria. Mulla on ihan taitavia ja innokkaita ne mun koulut. Ja heille on tarjottu, osa on kysellyt opettajilta mitä haluatte, ja mä oon saanut siitä sitten ehdotukset, että tarjoaa tätä. Ja sitten on sinne mennyt, osin on kouluttanut opettajaryhmiä. Eli siellä koulussa on järjestetty sillä lailla, että esimerkiksi ykkösten opettajat on 2 tuntia vapaana ja pääsee niiden kanssa käymään jotain asiaa läpi. Ja osa menee sitten sillä lailla, että mä menen luokkiin mukaan ja kerron sekä opettajille että lapsille jonkun tietyn jutun, vaikka koodasta käydään. Ja sitten siitä lähdetään tekemään ja sitten mä oon siellä apuna siellä luokassa, että se vaihtelee vähän sitten
tilanteen mukaan, miten koulu on saanut järjestettyä sen. Et se olisi monessa tilanteessa hyvä, että saisi mahdollisimman paljon opettajia kasaan kerralla, mutta arjessahan se on aina hankala järjestää niitä sijaisia tai sitten osaa pitää otona, niin että se tosiaan vaihtelee. Et nyt on tosiaan tabletit hyvin ajettu mun mielestä sisään, että oli loistava se 2 viikkoa tuossa viime keväänäkin, kun sai olla siellä koululla tukena useamman päivän yhdellä koululla ja siinä kaikki pääsi hyvin käyntiin. Et nyt pääsee oikeasti siihen pedagogiseen puoleen, että ei tarvitse miettiä, että nyt mun tarvitsee kertoa kuinka joku tekninen yksityiskohta menee, vaan monet niistä asioista alkaa olla hyvin hallussa. Et nyt voi niin kun keskittyä monessa paikassa siihen, että mikä pedagogiikka tässä olisi, niin kuin, että toteutatte näin, että niitä perusasioita opettajat ovat itse kouluttautuneet muissa koulutuksissa tai meidän järjestämissä koulutuksissa ja sitten niiden pohjalta on päässyt rakentamaan sitä hommaa eteenpäin. Tämä on yksi, mitä me tuolla pohditaan toisin paljon tuolla Espoon puolella tässä ihan samassa vastaavassa hommassa. Niin on todella isot erot niissä opettajien ihan perustaidoissa. Ja sitten vielä niin kuin koulutuksessa, mitä me tarvitaan TVT-koulutuksiin opettajille, se on tietty osa opettajista, jotka osallistuvat koulutuksiin. Ja tietysti tämä, että jalkautetaan kouluille ja muuttaa sitä tilannetta tosi paljon. Mutta jos siellä koulullakin on sama tilanne, että siellä on ne samat opettajat taas, jotka on siellä, jotka on oikeasti kiinnostuneet, että siellä on se osa niistä opettajista, jotka ei yksinkertaisesti ei ne tee sitä. Että se on sellainen tosi iso ongelma, mitä me ollaan pohdittu, koska se on kumminkin, sehän on niitä oppilaiden oikeus. Subjektiivinen oikeus, että heillä on mahdollisuus käyttää tieteellistä teknologiaa oppimisessa tukena. Miten te olette, onko samaa ongelmaa pohdittu ja mitä ratkaisuja olette keksineet? No kyllä sitä on pohdittu, koska tosiaan taitotasot on sitä, että toiset ei ole ikinä oikeastaan käyttänyt laitteita juurikaan ja toiset on hyvinkin pitkällä, niin sitä on pohdittu ja meillähän se lähdettiin siitä, että jokainen opettaja teki suunnitelman rehtorille, kuinka oma tasonsa voisi yhden pompsauksen parantaa. Viime keväänä, joo. Et sillä yritettiin saada aktivoitua niitä opettajia siihen, että ei tarvitse säikähtää, että nyt ei tarvitse pelkästään, että luovutaan kirjoista ja ruvetaan käyttää tabletteja ja tietokoneita, vaan että tee suunnitelma, kuinka kehittyisit seuraavalle askeleelle. Ja sillä on sitä aktivointia yritetty. Ja tämä jalkautuminen on mun mielestä siinä hyvä, että siellä on aika hankala loppupeleissä mennä piiloon, koska joka koulussa niin kyllä siellä joku tietää, että kukaan niitä ei niin haluaisi käyttää ja sitten siihen päästään ehkä kiinni vähän silleen varovasti hivuttaudutaan sinne luokkaan, että tehdäänkö tämä homma vaikka yhdessä. Voisin sanoa tähän väliin tuosta asiantuntijan rooli kanssa liittyy tähän koululle jalkautumiseen sille, että niin kuin mä ainakin omilla koululla on paljon niiden koulujen rehtoreiden kanssa käynyt kanssa sitten niin kuin keskustelua heidän hankinnoista ja sitten heidän TVT-tiimiinsä kanssa ollaan niin kuin yhdessä suunniteltu, että mitenkä, sitten mä oon antanut niin kuin vinkkejä siitä, että mitenkä osallistaa niitä opettajia. Siis osallistaa on yhtä kuin pakottaa opettajia käyttämään itse työssään niin niitä, eli mä oon niin silleen niin heittänyt heille ideoita, että laittakaa nämä ja nämä teidän opettajien asiat, niin repikää ne ilmoitustauluita alas ja pistäkää ne pilveen ja pakottakaa ne käyttää, niin alkaa pikkuhiljaa niin hoksata sen kätevyyden siinä. Ja sitten sen jälkeen ne niin on varmaan mielellään ottamassa sitä niin käyttämistä sitten oppilaiden kanssa. Ilman kanssa kävi näin. Niin. Siihen siirryttiin, että se oli vähän niin kuin pakko. Kaikki oppi käyttää. Kyllä. Ei ollut yhtään. Kyllä. Joo, meillä on O365 firman puolesta käytössä. Ja esimerkiksi semmoisena, että pikkujoululla ilmoittautumisia ei laiteta seinälle, kirjoita nimesi, vaan jaettu dokumentti. Niin sillä väkisin niin kuin firman taajoita. Joo. Hokaa sen, että hetkinen, tämmöinenkin on olemassa, koska ei moni esimerkiksi tiedä, että semmoista voi tehdä. Että se on se printti ja jaetaan, tai sitten Vilmaan on arviointikeskusteluketju,
mihin joku unohtaa vastaa kaikille laittaa ja sitten sitä puuttuu joku välistä ja se on ihan sekaisin se homma. Niin tehkää se vaikka semmoisen kautta, että vanhemmat lisää sinne itse vaan ja menee linkillä sinne. Ja, kun ne huomaa, miten kätevä näitä laitteita on käyttää tuommoisten käytännön esimerkkien kautta, niin sillä... Kerro siihen samalla, että meillä on se seuraava pakkohan on tulossa tavallaan sen paikallisen tallennuksen poistuessa. Joo, eli meillä on ollut yhteiset verkkolevy ja se tulee poistumaan, joo. Eli paikallisesti käytännössä sitten ei voi enää tallentaa, eli kaikki tehdään sitten pilven kautta. Sä oot se täällä Office 365? Joo. Okei, koko Vantaalla. Se on koko Vantaalla. Onko teillä vain opettajilla vai onko myös oppilailla? Myös oppilailla on tunnukset ja sähköposit ja kaikki siinä paketissa. Siis kaikenikäisillä oppilailla? Joo, sekä ykkösillä että siitä ylöspäin. Onko meillä muuta tästä? Niin tavallaan sitten vielä se siitä paikallisen tallentamisen poistumisesta, että niin kun siinä on semmoinen vähän niin kuin seuraava askel tulee tapahtumaan väkisellä, kun ne opettajat joutuu siirtymään käyttämään pilvipalveluita. Sitten ei ole enää vaihtoehtoja, se tulee tapahtumaan aika pian, että kevätkuukaudella varmaan on opittava. Positiivinen pakko. Niin. Niin ja kyllä se on oikeasti, että se sitten mahdollistaa niin paljon, että oikeasti ne opettajat hyötyy siitä. Kyllä. Että ollaan järkevää. Onko se pilvi aina toiminut? Onko se sellaisia päiviä, että ei tehdäkään mitään paikkaa? Keho nyt pantaa verkot. Minä voin ainakin sanoa, että meidän koululla niin ihan, siis lukuun ottamatta muutamia verkkohyökkäyspäiviä viime tammikuussa, niin ihan loistavasti toimii. Joo, viime keväänä oli verkkohyökkäys aika jatkuvalla syötöllä päällä. Ja se hidasti ja aiheutti ongelmia, mutta ihan satunnaisia ollut ne päivät, kun olisi tarvinnut ja ei ole pystynyt käyttämään. Että täytyy sanoa, että hyvin on kyllä toiminut. Enemmän on palvelun tarjoajista johtanut kuin verkosta. Kyllä. Ja samoin tuohon tabletteihin liittyen se tehtiin kunnolliset verkot, jotka kestää sitten niiden käytön, niin sehän on ihan elinehto. Että mitään järkeä ei ole lähteä ostamaan tabletteja, jos ei ole verkkoja, millä niitä käytetään sujuvasti. Siinä oli pieniä käynnistysvaikeuksia alkuun, mutta kyllä ne keväällä mukavasti saatiin sitten käytännössä joka paikassa toimimaan vielä. Niin, tämä on varmaan sellainen kysymys, joka herää monelle. Se oli niin iso juttu se tablet-ratkaisu silloin. Et nyt on kumminkin, onko siitä jo vuosi mennyt? Joo. Vuosi on mennyt, niin on nyt varmaan jo vähän näkee, että miltä näyttää, kuinka hyvin on tullut käyttöön Vantaalla koulussa. Meidän koulussa käydään hirveätä kiistaa, ketkä niitä saa eniten ja sitä resurssia jaetaan, niin niitä laitteita saisi olla kyllä enempikin, että niin kuin ottajia on. Ja meillä on 265, silloin oli oppilaita se vähän yli 500, kun sittenhän meillä siihen lisää. Joo, sitten oli 22 000 oppilasta, niin vähän reilu 11 000 tablettia tuli. Ihan vasti. Me ollaan päästy kyllä silleesti vähän eteenpäin tässä hommasta, niin jos ihan kaikki laitteet, opetuksen laitteet tällä hetkellä lasketaan, niin meillä on lähes 600 laitetta ja pikkusen yli 600 oppilasta tällä hetkellä. Mutta täytyy niin se niin laskea sitten se 50 niistä laitteista on kiinnitetty niin opettajien esityslaitteeksi, että ne ei ole sillisesti oppilaiden käytössä. Ja sitten 60 niistä laitteista on semmoisia miniläppäreitä, joissa on huonoa rautta ja vähän käyttökelvottomia. Kerroksä siitä asiantuntijan roolista? Joo, no sitten niin kuin sanoin tässä, niin sillä koululla on sitä asiantuntijaroolia pystyy tarjota, että kaikki me ollaan varmasti jouduttu siihen tilanteeseen, että siellä on sitä TPT-tiimiä tai rehtoria konsultoitu asioissa. Ja se on niin myös semmoinen, mikä pitäisi vielä paremmin rehtoreille nyt niin kuin saada perille, että käyttäkää ihmeessä, että kun tämä TVT-johtaminen on pikkusen vielä pullonkaula monessa paikkaa, niin sitten tavallaan kun sitä ei tarvitsisi tehdä niin kuin silmät ummessa, niin varmaan se tehostuisi aika paljon. Ja sitten
ihan jatkuvasti tietysti olla myöskin ihan kaupunkilaajuisissa ratkaisuissa asiantuntijaa lausuntoa antamassa. Ja nyt on niin kuin tavallaan mun mielestä paljon kehittynyt myöskin se, että se semmoinen niin kuin tietohallinnon ja sivistystoimen välinen niin kuin toimintakin on niin kuin järkevöitynyt varmaan monessa asiassa. Nyt kun sieltä on huomattu sitä tietohallinnosta, ai sielläkin joku tajuaa näistä jotain. Ja välillä on jopa joutunut sanomaan pahasti, kun täällä tajuttaa vähän enemmän kuin siellä näkee monesta asiasta. On saatu niin kuin, minun mielestä niin kuin monta asiaa on mennyt hyvin eteenpäin. Tämä verkkojen tavallaan niin kuin rakennusajan jälkeinen testaus oli hyvä esimerkki siitä, että toisessa päässä sanottiin, että heille ei mitään vikaa kerrota ja toisessa päässä sanottiin, että ei toimi. Ja sitten niin kuin viimein saatiin vakuutettua, että tulkaa nyt katsomaan ja sitten näytettiin, ja, niin kuin, että tämä on se vika. Ja sitten kun he näki sen, niin sitten heti siihen kyllä tämä toimittaja puuttui ja sen jälkeen sitten hommat alkoikin sujumaan. Tarkoitatko Samsung Android-tabletteen tämmöinen osio? Ja tuosta asiantuntijan roolista vielä, niin siis meille tuonne niin viraston päähän se on näyttäytynyt ihan äärimmäisen hyvänä, ja nimenomaan just se viime kevään, kun ne tabletit tuli, verkot oli rakennettu, ja sitten tämä Facebook-ryhmä. Siellä Facebook-ryhmässä, kun oli meidän kehityspäällikkö, joka taas oli vahvasti niin kuin se yhteyshenkilö sinne tietohallinnon suuntaan, niin se niin kuin moni ongelma ratkesi ihan äärimmäisen nopeasti. Teidän ääni tuli kuuluviin. Kyllä, ja siellä just tuli tällaista ihan yllättävää vääntöä, että kun sanottiin, että ei se kuule toimia, ja toisesta väännettiin, että kyllä se toimii, että ei se ole mahdollista, että se ei toimi. Ja sitten kun sinne päästiin jalkautumaan sinne koululle. Joo, se on ollut äärimmäisen toimiva. Niin välitöntä palautetta aika helposti voi laittaa sinne kliks. Ja se menee sitten perille. Ja sitten just tosiaan se, että jos sä oot jollain koululla, tulee joku tenkkapo, että onko jollain ollut tämmöistä ongelmaa, että tämä saa tässä ratkeamaan millään, laittaa sinne kysymyksen, niin yleensä aika nopeasti tulee, okei, meillä oli sama juttu ja sieltä nurkan kautta kun meitä, niin pääset sitä ohi. Et se toimii kyllä niin kuin monessa suhteessa. Puhutaanko sitä vertaistukirjasta vai? Ei kun meidän. Niin meidän. Mutta myöskin sitten joo, Vantaan TVT-vertaistukirjelmä on myös Facebookissa, missä sitten siellä on taas sitten jäsenenä ne koulujen ATK-vastaavat. Joo. Tosi tehokas. Ja se oli myöskin, sehän oli hyvä silloin viime keväänä, koska sinne saatiin sitten houkuteltua tietohallinnon väkeä sinne Facebook-ryhmään. Ja sinne saatiin Samsungilta näitä laitepuolen ihmisiä. Niin se oli tosi hedelmällinen. Joo, se oli sitten myös sieltä tuli se tuki, että jos oli laitteeseen liittyviä, niin aika nopealla aikataululla, jos eivät tienneet vastata suoraan, niin okei, no pannaan selvitykseen, että mistä vikaa. Siellä saa vaan sensoriruudilla vähän tiukemmalla. Niin. Ei pysty merkillä mollalla. Niin joo, että siinä on, tekee tällaisen yhden laiteratkaisun, siinä on puolensa ja puolensa. Niin, tää on niinku se varmaan se laiteratkaisu, että mun mielestä se sitouttaa tiettyihin asioihin, mutta ei ne sitouta yhteen valmistajan missä tapauksessa. Näin. Näin me vaan. Kiitos paljon.